No niin, Juha Lehtoranta. Mikä helekkari sisältäneen Riksgrensenille asti ajamaan autolla 9 tuntia ja yöpymään näissä hikissä kopperossa, niin mikä se viettää kelekkailussa niin paljon? Kai se on tää porukka ja siksi toiseksi onhan tää parasta hommaa, mitä voi housut jalassa tehdä. Onko sulla housut jalassa? On, mulla on tälläkin hetkellä. Ei mulla aina kelekkäille saa ole. Yeah.